Okei, rupeaa mikitys. Pikkasen on enemmän kuin viime kerralla. 14. 14 mikkiä. Viimeksi oli 5. Täällä on Bonham mikitys, Bonzo mikitys, Zeppelini. Täällä ja tuolla. Sitä kutsutaan Bonham mikitykseksi. Mielenkiintoisin sessio, juttu, hässäkkä. On tilamikki, joka sitten on meidän käytävässä. Right over here. Midside-tekniikka. Whatever fuck that is. Mukava homma, kun täällä on muitakin treenikämppiä, joten nämä joutuu aikatauluttaa nämä sessiot. Ei se muista vouvaa. Ei vouvaa, ei. Ei vouvaa. Va.